on aakkosissa. En tiedä, enkä laske kuule. Missä on A? Sähän sitten laskee sen. Mä en pysty. Ei sormilla sitä lasketa niin vaan. Y, Ä, water, O, V, X, Y, Z, V, X. V, 2, V, X, Z, Z, V, X, V, 2, V, X, Z. V, 2, V, X, Onko tuonne hyvä? Nyt laskette, kun laskirjassa. Ei sitä pysty millään laskemaan. Sami, laskenut kuinka kirja V on. Oliko sä ulos taas vai?